Moi kaikki! Ajattelin, tai siis ei mulla mitään ihmeellistä ollut tänään kertoa. Mä vaan ajattelin sille, mitä mä oon tänään tehnyt. Mulle tuli joku leipomisvimma, tai siis yleensäkin ruoantekovimma. Mä oon leiponut juustosarvia. Mä koulusta soitin äitille jo, että äiti, onko meillä kuivahiivaa, onko meillä kananmunia, onko meillä sitä ja tätä. Ja oli meillä ja sitten aloin tekemään ja en mieti. Ja siis juustosarjoja on tehnyt ja nyt mietin ruokaa, mietin spagettia ja mitähän toi on, tomaattimuskakastiketta jauhelihan kanssa, jotain semmoista. Et siis ihan perusruokaa ja mä en mulla oli tarkoitus, mä teen semmosen videon, missä mä kerron ysin lopusta ja ammattikoulun ja lukion alusta, mutta se ei, se ei jotenkin tössä siihen, että mä en alkanut tekemään sitä. Mun pitää tänään kaverin kanssa tehdä semmonen, että kaveri on siinä toisena äänenä, että olisin sen kanssa puhunut, mutta meille tuli vähän muuta menoa, joten me ei tehty sitäkään. Joten ajattelin tehdä tämmösen lyhyen videon, missä mä kerron, että mä oon tämmönen hulluksi. Siis jos te ihmettä, missä mä katson koko ajan tonne päin, niin mä katson ruokaa, että se ei tuu yli. Niin mihin mä jäin? niin. 2 ideaa mennyt silleen vähän töts. Että siis tietenkin teidän ideat olisi kaikista parhaita. Et siis mitä mä voisin tehdä. Ja silleen kommentti olisi ihan ok, että sais silleen, että onko tässä mitään järkeä. Et omaksi iloksihan mä näitä suurimmaksi osaksi teen, että mä saan purkaa päivän asiat johonkin, mutta mä jaan näitä nettiin, mä haluan jakaa teille muillekin mielipiteitä ja mitä mä oon tehnyt ja näin, että ei mulla muuta, kertokaa mielipiteet, kommenttia saa tulla, mä pistän blogiin, käykää katsomaan sieltä, siellä ei oo, yritän joka toinen päivä sinne kirjoitella, eli tänään olisi tarkoitus taas, ja ei mulla muuta. Sanokaa ideoita. Ne olisi tervetulleita. Joo. Ei mulla tähän, että ei kertakaikkisesti ole muuta. Että se on moro, nähdään taas joskus.